rintakehä eteen, joku ottaa sua ryysyystä kiinni. Noin. Ja lähet ottaa muutamia pysähdyksiä, mutta pohjen lähellä tukemassa. Pysähdyksiä, Sanna. Kanna sun käsi. Kyynärpäät lähellä kylkiä. Noin. Ja töihin. Ja puolipidäte. Jalat ja puolipidäte. Istunta jarruttaa. Pohjekeet lähellä. Hyvin. Sisäpohjan lähempänä, se koko ajan pullauttaa sen sisäkyliä niin kuin sisälle ja päästään nenä lähtee ulospäin ja pitkäksi. Hyvä. Ja kättä vasten ja lähdette kerran ravista, sama juttu. Anna paremmin läpi. Nyt taas se vaan vatkaa se sen pää jo puolelta toiselle, mutta se ei yhtään se kuola ei liiku siellä suussa, kun se on koko ajan kiinni. Nyt taivuta siinä seisteessä se pää vaikka polveen ja takaisin. Mutta oikeasti sen pitää niinku liikkua se kuolain siellä suussa. Ei saatana.